I've seen a room similar to this somewhere before. This place doesn't seem to have been used for thousands of years. Onks täällä niinku jotain löydettävää, vai oliks tää vaan niinku, et hei, täällä on tämmönen paikka? This looks familiar. I've seen machinery like this somewhere before. Ja toi muuten on prison food. Ei täällä vissiin ainakaan tällä hetkellä tunnu mitään oleva. Kai meidän pitää mennä selvittää, kuka siellä pitää sitä kauhea tum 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 ääntä. Kävelee saatana Brawli. Mitä? Pelattua vähän vissiin DPC:tä. Oikeesti nyt. Vähän laukesin vissiin. Whatever's behind it sure is hungry. Uskaltaako tätä avata? Jaha! Kysymys. Kuinka vitussa toi lukko riittää? Meillä on vieläkin prison foodia. Otaks sää lisää? Vieläkin? Mitä vittua? It won't budge. Olisiko meidän viedä mun... Ei, täysin selli kaverille, mut siis... Onks sää vielä täällä? It's locked. Kai se on kuollut. It won't open. Niin siis... mitä mun pitää tehdä? Tää kun mun joku vitu räjähde keksiä työntää tonne tiedätkö sekaa. Koska selvästikään toi ei oo se mitä mun pitää tehdä. Ihan vaan sen takia, koska toi ei tunnu johtavan mihinkään. No, nyt kun mulla on aseita, niin mä pääsen. No, sä siis näit mut, kun sä reagoit, mutta nyt sä vaan painut vittuun. Mitä vittua? Oliko muuta?
mitään ideaa kenelläkään, mihin mun pitäis mennä. Tää vissiin vaan kiers. Joo. Koska mulla ei enää äkkiseltään kyllä on mitään ideaa, että mitä vittua mun pitäis tehdä. Tosin tää on aika iso paikka kanssa, täällä on aika paljon mahdollisuuksia mihin mennä. Ja nyt kun mulla on kokonainen arsenaali, niin paikkoihin meneminen on paljon helpompaa. Tosin kiväärin panokset kieltämättä loppuu ihan pian. Meillä on täydet met... Well damn! Meillä on täydet medkitit. That's new! Sitä ei oo vähän aikaan tapahtunut. Mitäköhän mä oon tehnyt väärin? Tuolla mä jo... I'll need to decipher it. It's some kind of warning message. Mä oon käynyt jo tuolla. I've never seen plant life like this before. Ah, now I think I know. Saatan olla väärässä, mä luulen tietäväni mitä mun pitää tehdä tolla. Teekö sitä ruokaa toi sinne sekaan? Myrkytään sen olennon sieltä. Sitten pääsen kurkkimaan, että mitä vittua sen oven takana on. Muuta kuin se olento. On tää ase kyllä niin hyvä. Et kun sä olit eri tyyppi. On tää kyllä niin äpärä pyssy. Käytin 100 luotia tuossa äsken. Se on, siis, mä sanoisin, ettei tää muuten oo huono asema, kun tässä pelissä on lähes mahdoton tähdätä. Tosi sekin voi olla sen takia, koska mä oon nostanut FOV:ta. Se voi vaikuttaa kans tähtäämiseen hieman, mut siis... Jos mä laitan sinne ton... ja ton... Voi, tuliks sulla ribali? Pidän tämän lähentelyn varalta. I don't think I should use that right now. I don't think he'll be bothering me again. Satana! This hammer could come in useful. Jere oli myrkky, mutti sen lähes kiveksi. Se olikohan toi Starspawn of Cthulhu? Meinaan vaan, kun sillä oli lonkerot naamassa. Se vähän näytti siltä. Mut jos se oli, niin se olisi ollut vasta toi... What's that sound? Oikeesti, please kertokaa mulle, että mä en rippaile bolsit ja kuulette ton kanssa.
siis okei, mä oletan, että se on ambienssia, mutta siis niinku mitä vittua. Meillä on... Hammer ja Chisel. Saiskohan sillä sen ihme, ihmen, yhden ihme kristallin irti? Mitä mä jo silloin kattelin yhdessä vaiheessa. Mitäköhän sillä tekee? Ei sillä, että mä tietäisin edelleenkään, mihin se kuuluis, mutta... Eiköhän se... selviä. Nää kuiskailu on vähän kyllä... Not a huge fan of that. Tuskin oli varoituskyltti, että täällä jotain kivaa mun seurassa. Jos se on Shoggoth taas kerran, niin voi jumalauta. Koska se, että mitä mä sen sellaisen tappasin täällä, niin sitä mä en tii... Oli kattovin, että siinä seisoi joku tuon tallennuspaikan edes. Malajo näkee asioita. And not in the good way. Se on, kun tässä ei voi niinku yhdistää itse meitä, niin piti käyttää hammeria, tätä käyttää hammeria chisel. That should do the trick. Okei. Mut mihin nyt? Tonne alas, tonne. Mulla ei nimittäin... Mikä toi niinku... Koska mulla ei oo harmainta aavistustakaan äkkiseltään. Onks teillä? Oikeesti, mikä vittu tää... Aha! Ihan noin pitänyt tehdä! Fuck. No, tuutteeks te? Fuck was that? Oikeesti, mitä vittua täällä tapahtuu? Kai mä nyt käyn hakemassa sen yhden first aidin sit täällä. Säätänä. Jos ihan rehellisiä olen, tällä hetkellä mä haluaisin vaan päästä tallentaa. Ellei mä sit keksin, mihin toi kristalli käytetään saman tien. Vaihtoehtoja on muutama. This effigy must be thousands of years. It's a statue of Dagon. It won't open. No se on vihreän värinen, niin on noin silmätkin, mutta... Thousands of years old. Entäs tänne? Entäs sinne yhteen huoneeseen, mihin mä löytän vielä mitään käyttöä? It won't budge.
sitä varmaan tohonkaan käytetä. Mitä miksi mä tykkään latailla aseita tässä pelissä? Ehkä sen takia, kun tässä voi. Oikeesti, kuinka paljon niillä on torpeudia, onko siellä vaan useampi alus nyt tässä vaiheessa jo? Saisinkohan mä täältä ämmyksiä? Mä en muistaakseni sulkenut tuota ovea. Mulla on revolverin ammukset täynnä. Näköjään. Se on muuten korkea pudotus. Ainakin suhteellisen. Ihanaa! Kaikissa muissa asioissa täydet, paitsi kiväärissä ja submachine gunissa. Ja Thompsoninkin mulla on enää yksi lipas. Tosin se nyt ei ihan mahdottomasti haittaa. Mä en ole ihan varma, pitäisikö mun mennä sinne alaspäin siitä, missä mä niin kuin olin... Mistä mä löysin sen kristallin? Vai... No, mä kokeilen ainakin yhteen paikkaan ensin. Jos ei se mene sinne, niin mä tallennan ja jatketaan tästä joku toinen päivä, mutta... Kahtoo nyte. Taas toi ihme musiikki. Tulee taas vihollisia, eikö niin? Miksi? Miksi? Miksi toi selvis? Miksi teitä on täällä? Tulkaa hakemaan, saatana! Jos teitä on täälläkin, niin jumaliste, mä flippaan. Totta kai se menee siihen. It's too hot to touch. It's being used as a power source for the machine. I'm gonna regret this, aren't I? Viimeksi kun me tehtiin tää, niin musta, mulla on sellainen muistikuva, että se ei menny ihan älyttömän hyvin. Ah, nyt me mennään tänne itse! Aina vaan vittu parempi! Onks toi? Ei. Se ei ole se ei ole se, mitä mä oletin. Mä olin sille, hei, onks toi minigani? This is not a fucking minigun! All sprite, mut mä luulen, että me jatketaan tästä ensi kerralla, jättää vähän suspenssia meille kaikille. Päästiin vihdosta viimein kunnolla eteenpäin, hei. Tää peli on varmaan kohta läpi. Jälleen kerran, siihen asti. Moikka!